Jaksaa. Ja niin jaksat teki. Elikkä mä aloitan nyt semmoisen kilpailun, jolla mä alun teidän liikkuvan tietokoneelta nytten 3 kuukauden sisällä. Mä haluan jonkun tekevän video, päiväkirjavideon, niin kuin, tai silleen koosteen siitä, mitä te aloitte tekee, miten se on teitä auttanut. Näytätte muutoksia, jos te olette pystynyt siihen kuukaudessa näyttää. Näytätte, miten se on vaikuttanut teihin niin kuin pelaajina. Ja toivottavasti te jatkatte sitä vielä kilpailun jälkeenkin. Ja mä palkitsen sen, joka tekee sen parhaan videon, 100 € lahjakortilla verkkokauppa.comiin, jonka mä sitten postitan kilpailun voittajalle ilman mitään kuluja. Mä toivon, että tää olisi pieni motivaatiopiikki niille, jotka haluaa myös alkaa urheilemaan tai tekemään jotain hyödyllistä sen lisäksi, että pelaa koneella, tai näinhän mitään ei, mikään ei ole niin tärkeää kuin pelaaminen, mutta siis jotain, kakkos siellä, jotain. Ja tää kisa alkaa nytten tässä kuussa, mutta se alkaa niinku se 3 kuun lasku tuossa niinku nyt kun kuu vaihtuu, mutta mä laitan tarkemmat päivämäärät Facebookiin, käykää tsekkaan, niin sieltä sitten kun mä julistan huomenna. Ja onnea kisaa. Toivottavasti jaksat. Andy Pyro kuitti. Morjens.